osan. Kerron yhteenvedon omaisesti, mitä edellisissä osissa on tapahtunut. Moskova 30-luvulla. Runoilija Ivan Bezdomny ja kirjailijaliiton puheenjohtaja Mihail Berlioz keskustelevat Bezdomnyn Jeesusta käsittelevästä runoelmasta, kun paikalle tulee outo ulkomaalainen. Tämä ihmettelee miesten väitteitä, ettei Jeesusta ole ollut olemassa. Vieras, joka esittäytyy mustan magian professoriksi, kertoo itse olleensa paikalla Pilatuksen kuulustellessa, niin kuin hän sanoo, Jesua ha-notsria. Pilatus kuulustelee Jesua ja toteaa tämän syyttömäksi mihinkään, mistä häntä syytetään, mutta vahvistaa silti hänen kuolemantuomionsa, toivoen, että Jesua pienempänä rikollisena pääsiäisen kunniaksi vapautetaan. Näin ei kuitenkaan käy. Ylipappi Kaifas pitää pintansa ja ryöväri Barabban armahdetaan. Professori sanoo majoittuvansa Moskovassa Berliozin asuntoon, koska tämä ei sitä kohdakkoin tapahtuvan kuolemansa johdosta tarvitse. Berlioz hämmästyy ja lähtee soittamaan miliisiä paikalle, kun hän yhtäkkiä liukastuu ja kaatuu raitiovaunupiskoille. Samassa vaunu ajaa hänen ylitseen, pää vierii pensaikkoon. Bezdomny järkyttyy ystävänsä kuolemasta ja lähtee ajamaan takaa professoria, jota hän epäilee huijariksi, vakoojaksi ja salaperäiseksi neuvonantajaksi. Professorin seurueeseen näyttää yhtäkkiä kuuluvan myös rikkinäisiä silmälaseja käyttävä mies ja kookas musta kissa. Bezdomny tulee kirjailijaliiton kokoukseen oudossa mielentilassa, alusvaatteisillaan, paperinen ikoni rinnassa ja kynttilä kädessä. Häntä pidetään seonneena ja juoppohulluna. Väkivaltaisen nujakan jälkeen hänet viedään mielisairaalaan. Seuraavana aamuna varieteteatterin johtaja Lihodejev heräilee krapulassa asunnossaan, jonka hän on yhteisesti vuokrannut Berliozin nyttemmin vainajan kanssa. Heräämistä on odottamassa vieras, joka esittäytyy professori Volandiksi ja puhuu esiintymissopimuksesta varieteteatterissa. Lihodejev ei tiedä asiasta mitään. Voland haluaa seurueineen Lihodejevin asunnon. Berlioz on jo hoidettu pois asukasvaihtelusta. Nyt on Lihodejevin vuoro. Voland lennättää hänet jalkalle. Noin, hyvät kansalaiset. Tarkoitan myös kaverit. Nyt teille esiintyy... Jaha, täällä näyttää tänään olevan puoli kaupunkia. Minä tapasin tässä hiljattain erään ystäväni ja sanoin hänelle, mikset sinä koskaan käy meillä? Eilenkin meillä oli täällä puoli kaupunkia, mutta hän sanoi, minä asun siinä toisessa puoliskossa. No, meille siis esiintyy kuuluisa ulkomaalainen taiteilija Monsieur Voland, joka esittelee mustaa magiaa. Maestro Voland hallitsee mitä suurimmassa määrin tämän näppäryystekniikan, mikä tulemme näkemään esityksen mielenkiintoisemmassa osassa, jossa tämä tekniikka paljastetaan. Ja koska me kaikki olemme yhtä kiinnostuneita sekä tekniikasta että sen paljastamisesta, niin pyydän herra Volandia astumaan esiin! Ei tarvitse nojatuoliin. Ei, kerrohan minulle, rakas Fago. Ja ovatko Moskovan asukkaat sinun mielestäsi kovasti muuttuneet? Kyllä vain, messir. Ja olet oikeassa. Moskovalaiset ovat muuttuneet melkoisesti. Ulkonaisessa suhteessa tarkoitan, kuten myös kaupunki itse. Eivät oikeastaan vaatteet. Mutta nyt heillä on kaikki tuo, miksi sitä nyt sanotaan, raitiovaunut, bussit. Autot. Vieraileva ulkomainen taiteilijamme on ilmeisen ilahtunut Moskovan teknisestä edistyksestä, samoin kuin myös moskovalaisista. Sanoinko minä olevan ilahtunut? Ette sanonut mitään sen kaltaista, messiiri. No mitä tuo mies sitten tuossa höpisee? Hän yksinkertaisesti valehteli. Kuulitteko, te olette valehtelija. Mutta luonnollisestikaan minä en ole kovinkaan kiinnostunut busseista. Ja puhelimista ja muista sellaisista. Laitteista. Täsmälleen, kiitos. Vaan enemmänkin eräästä toisesta
paljon tärkeämmästä kysymyksestä. Ovatko moskovalaiset muuttuneet sisäisesti? Elintärkeä kysymys todellakin, messi. No niin. Johan tämä juttu riitti, rakas Vago. Yleisö alkaa jo kyllästyä meihin. Rakas Vago, näytäpä meille ensin jotain yksinkertaista. Kiitos ja vol, messi. Minä menen, arvoisa yleisö, rampin tähän laitaan. Ja rakas Veke Motkissa, mene sinä sinne toiseen. Ja noin. 3-4, näin minä sieppaan tyhjästä korttipakan. Sekoitetaanpa se nyt ja pakka nauhana kissalle. Kiitos. Ja täältä laidasta pakka takaisin sinulle. Avaa suusi. Ja. Anna tuo. Nielaisi pakan. Hirttelemään. Korttikakka on tällä hetkellä, hyvät kansalaiset, 7. rivillä kansalaisella, jonka nimi on Bartshevski. Tarkemmin sanottuna 3 ruplan setelin sekä paperin välissä. Paperi sisältää haasteen saapua oikeuteen. Kysymyksessä on juttu, jossa kansalainen Tselkkova vaatii häntä maksamaan elatusapua lapsilleen. Jääkö se teille muistoksi? Ilmanko sanoit teille illallispöydässä, että elämänne Moskovassa olisi vallan sietämätön, tälle pokeria olisi? Vanha temppumies kuuluu samaan porukkaan. Niinkö arvelette? Siinä tapauksessa tekin olette samaa porukkaa, sillä korttipakka on nyt teidän taskussanne. Hänellä on! Hei, nämä ovat 10 ruplan seteleitä! Totta jumalauta, oikeeta olla 10 ruplan seteleitä! Toivokaa minullekin sellainen korttipakka! Ave plaisir! Miksi vain teille? Kaikki saavat ottaa osaa tähän leikkiin. Pyydän kaikkia katsomaan ylös. 1, 2, 3! 10 ruplaa! Arvoisat kansalaiset, hyvät toverit, näimme esimerkin niin sanotusta joukkohypnoosista. Tieteellinen kokemus osoittaa mitä selvimmin, ettei magia sisällä mitään ihmeitä. Pyydämme nyt maestro Volandia paljastamaan meille tämän kokeen. Pian näette, hyvät kansalaiset, kuinka nämä näennäiset paperirahat häviävät yhtä äkillisesti kuin ne ilmestyivätkin. Ja tämä oli jälleen esimerkki niin sanotusta pajunköyden syöttämisestä. Kansalaiset, setelit ovat aivan oikeita. Bravo! Tämä herra tässä kyllästyttää minua. Työntää nenänsä kaikkialle ja pilaa valheellisilla huomautuksillaan koko näytöksen. Mitä? Mitähän hänelle tehtäisiin? Pää poikki vai? Anteeksi, pääkö poikki? Begemot, tee se. Ein, zwei, drei!